kirjeestä ensimmäisestä luvusta ja pääsimme 4 jaetta siitä alusta läpi. Haluaisin nyt jatkaa siitä 5. jakeesta. Luemme siitä 11. jakeeseen asti. Mutta käskyn päämäärä on rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä ja hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Muutamat ovat hairahtuneet niistä pois ja poikenneet turhiin jaarituksiin. Tahtoin olla lain opettajia, vaikka eivät ymmärrä, mitä puhuvat ja minkä varmaksi väittävät. Mutta me tiedämme, että laki on hyvää, kun sitä lain mukaisesti käytetään. Ja tiedetään, että lakia ei ole pantu vanhurskaalle, vaan laittomille ja niskoitteleville, jumalattomille ja syntisille, epähurskaille ja epäpyhille, isänsä tappajille ja äitinsä tappajille, murhamiehille, haureellisille miehimyksille, ihmiskauppiaille, valhettelijoille, valapattoisille ja kaikille muulle, mikä on tervettä oppia vastaan, autuaan Jumalan kirkkauden evankeliumin mukaisesti, joka on minulle uskottu. Tässä 5. jakeessa tulee lisää selvennystä mielestäni siihen, mitä se 4. jae jo ilmaisee, että ei pidä keskittyä liikaa oppeihin ja mielipiteisiin, niin kuin me yleensä teemme, vaan pitää keskittyä itse elämän sisältöön ja elämän muuttumiseen. Me haemme tietoa, ja usein ajattelee, että ihminen, joka tietää, niin se on oikea ihminen. Ja hän on kykenevä. Se ei pidä paikkaansa. Viisaus on paljon enemmän kuin tieto. On ihmisiä, jotka tietävät ja silti tuhoavat elämänsä. Esimerkiksi lääkäri, joka tietää, mitä myrkkyjä hänellä on hallussansa. Hän tietää, millä tavalla huumeet vaikuttavat hänen hermostoonsa. Ja hän alkaa käyttää näitä huumeita itse. Ja päätyy lopulta ihmisraunioksi. Vaikka hän kuinka tietää, se tieto ei ratkaise. Epäviisaasti lähtee leikittelemään niillä lääkkeillä ja tuhoaa elämänsä. Näin on käynyt todellisuudessa. Monenkin. Pelkkä tieto ei auta, se vain voi paisuttaa. Ja tässä on muistutus siitä asiasta. Rakkaus rakentaa. Ja Jumala haluaisi, ei vain että me tiedämme asiat. Hän haluaisi, että me osaisimme elää oikein. Että me löytäisimme elämään tasapainon, sisäisen tyydytyksen ja rauhan ja ilon, sen onnen, minkä ihminen sydämessään voi kokea. Ja mitä ihminen ei voi kokea eikä löytää ilman Jeesusta Kristusta. Tietysti joku vasta rakastunut ihminen, joka ei paljon Jumalasta välitä, niin hän sanoi, että ei hän tarvitse mitään sellaista. Mutta aivan varma on, että ei mene kauaa, kun hän tarvitsee kipeästi Jeesuksen lohdutusta ja apua omaankin elämäänsä. Vain Jeesus tuo todellisen tyydytyksen. Ja siitä on kysymys. Ja me ihmiset olemme niin oikeasta opista kiinni pitäviä ja kaikkia harhaoppia pelkääviä. Se on oikeastaan eräänlaisen kasvatuksen tulosta täällä Suomessa. Suomen kansaa on kasvatettu oikea oppisuuteen. Mutta katsokaa, mitä Suomen kansan oikea oppisuus nyt on. Monella on se mieli, että heillä on oikea oppi. Mutta kun katsotaan suomalaisten elämää, niin se elämä on suurimmaksi osaksi täysin väärää. Mitä merkitystä on opilla, jos elämä on katuojassa? Ei ole mitään merkitystä. Ja oikea oppi tulee näkyviin oikeassa elämässä. Niiden täytyy kulkea käsi kädessä. Siitä me en pääse mihinkään. Ja sen tähden sanoo, että se perustuu, Jumalan armotalous perustuu uskoon. Ja niin hän kehoittaa tähän uskoon, joka on kuuliaisuutta Jumalan tahdolle. Ei ole kysymys siitä, että sinun täytyisi tietää enemmän. On kysymys siitä, että pitäisi totella sitä, mitä jo tiedät. Eikö niin? Ja sitten hän sanoo 5. jakeessa näin, tai Pyhä Henki hänen kauttansa. Mutta käskyn päämäärä on rakkaus. Minä tulkitsen tätä asiaa näin, että hän viittaa tässä Jumalan 10 käskyyn. Koko Jumalan antamaan elämän käskyyn. Sen päämäärä on rakkaus. Siis sen käskyn tavoitteena on saada aikaan sellaisia ihmisiä, jotka elävät rakkauden ihmisinä.
Täällä puhutaan paljon rakkaudesta meidän maailmassamme. Useimmat iskelmät puhuvat rakkaudesta. Mutta se rakkaus, mitä ne iskelmät edustavat, on sellaista ohimenevää perhostelua, ei sen kummempaa. Ja todellinen rakkaus on itsensä uhraamista, itsensä antamista. Niin kuin tiedätte, usein on puhuttu äidin rakkaudesta, kun puhutaan rakkaudesta. Se on itsensä antamista. Ja meidän täytyy ymmärtää, että tämä rakkaus on Jumalan sydämessä, ihmistä kohtaan. Ja tämä rakkaus Jumalalta annetaan myöskin meidän sydämiimme. Kun ajatellaan lähetystyön tekijöitä, jossakin siellä lepratyössä, missä täältäkin Ritva ja Marjatta ovat, se, että hoitaa kuukaudesta kuukauteen ja vuodesta vuoteen niitä märkiviä, muodottomia jäseniä, hoivailee tällaista. Ja on kaiken lisäksi kaukana kodistaan ja vieraan uskonnon ympäröimänä. Joskus yöllä saattaa setaa vielä kiviä seinään. Ja voi käydä niin kuin Marjatalle siellä kävi, niin kuin tiedätte. Hän heräsi puukko kurkulla. Ja kaikki vietiin, silmälasia myöten. Ja silti hän meni sinne uudestaan. Miksi? Ei kai kukaan järkevä ihminen tuppaa semmoinen, jos ei siellä ole turvassa edes. Miksi hän sinne meni? Ja tekemään tällaista palveluksen työtä. Se on Jumalan rakkaus. Jumalan antama näkyy. Ja käskyn päämäärä on tällainen rakkaus, joka voisi vallata ihmisen sydämen. Ja kun tämä rakkaus valtaa ihmisen sydämen, se ihminen on silloin täysin onnellinen. Siinä on se vastapaino, se varsinainen lääke, jonka Raamattu tarjoaa. Maailma sanoo, että tule tänne, täällä on onnellista. Maailma houkuttelee. Ihminen juoksee virvatulien perässä. Haihtuvien saippua kuplien perässä. Se haalii tätä maailmaa ja sen käsiin ei jää muuta kuin sitä saippua. Ne kuplat kaikki särkyvät. Tämä maailma ei voi tehdä onnelliseksi tässä suhteessa. Ja minä tiedän, että täällä on ihmiselämän kokemusta niin paljon, joka huutaa aivan kuin hengessä, aamen, näin se on. Siellä ei ole sitä onnea. Mutta kun Jumalan rakkaus tulee ihmisen sydämeen, yhtäkkiä kaikki on hyvin. Kaikki on hyvin. Olipahan nuori tai vanha. Olipahan terve tai sairas, rikas tai köyhä, vanki taikka vapaa. Aina on yhtä hyvin, kun Jumalan rakkaus valtaa ihmisen sydämen. Ne idän uskonnot, joita tänne tuotetaan, jooga esimerkiksi, sehän pyrkii ihan samaan se jooga. Että ihminen seestyisi sisäisesti ja tulisi niin rauhalliseksi kuin viilipytty ja voisi kaikki asiat ottaa mukavasti ja olisi kaikilla tavalla tarmokas ja otetta elämään. Ei se riitä. Niitä sellaisia viilipyttyjä on ja tarmokkaita ja niillä on otetta elämään ja eräänä päivänä ne riippuu narun jatkona, vetäneet narun kaulaansa. Ne näyttivät niin varmoilta ja niin rohkeilta, mutta sisällä kävi entistä suurempi myrsky. Tämäkin meidän pitäisi ymmärtää. Ihminen, joka näyttää kovin rauhalliselta, älkää kuormittako sitä rauhallista ihmistä. Mitä rauhallisempi ulospäin, sen enempi se myrskyää tällä sisällä. Näinhän se on. Kyllähän meidän pitäisi se tietää. Mutta ainoa, mikä tuo vastauksen, on tämä rakkaus, mikä tulee Jumalalta. Se vapauttaa ihmisen. Hän sanoi, että käskyn päämäärä on rakkaus. Jumalan käskyn, Jumalan lain, Jumalan opetuksen, kaiken tämän tarkoituksena on tällainen rakkaus ihmisissä, joka näkyy Jeesuksessa Kristuksessa. Millä tavalla se näkyy hänessä? Vaikka hän oli Jumalan poika, hän luopui kaikesta siitä mukavasta, luotettavasta ympäristöstä. Hän luopui kuninkaallisesta vaipastaan. Hän astui alas pienelle maaplaneetalle. Syntisten ihmisten keskelle. Joutui kokemaan siellä yksinäisyyttä. Ihmisten väärin ymmärtämistä. Ihmisten vastustusta. Hän rakasti, mutta he naulitsivat hänet ristille. Mutta hän ei valittanut. Hän ei vastustanut. Eikä hän kiroillut, eikä hän tuominut. Hän rukoili heidän puolestaan. Hän oli koko ajan voittaja, eikö niin? Tällainen rakkaus,
Tässä jakeessa 5 sanotaan, tämä tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Siis tämä rakkaus kumpuaa näistä lähteistä. Tietysti se on Jumalan vaikuttamaa, mutta aivan kuin edellytyksenä, että tämä rakkaus voi majailla meidän olemuksessamme, ovat nämä asiat. Ja mielestäni on mielenkiintoista asettaa ne meidän oman elämämme eteen ja tutkia, onko mahdollista, että tuo Jumalan rakkaus voisi todella majailla siellä meidän itse kunkin sydämen mökissä tai kammiossa. Puhdas sydän. Rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä. Millainen on sinun sydämesi? Sinun ei tarvitse kertoa. Minä voin sanoa se Raamatun sanoilla. Paha yli kaiken on ihmisen sydän. Näin Raamattu sanoo. Ja sinä tiedät itse, juuri niin se on. Se on epäluuloinen. Se niin äkkiä vihastuu. Se kantaa kaunaa. Ja niin turhasta asiasta se voi tuomita jonkun toisen alimmaiseen hiiden kattilaan. Ja silti se ihminen saattaa olla ulospäin ystävällinen ja hymyilevä ja niin mukiin menevä kuin olla voi. Mutta sydän on paha. Ja sydän on epäpuhdas. Miksi? Miksi sydän on epäpuhdas? Mitä Raamattu tarkoittaa sydämellä? Se on tietysti vaikea määritellä. Mutta voisimme sanoa, että se on sitä ihmissielun syviä alueita. Raamattu käyttää sanoja sydän ja ajatukset. Kun vastaavasti psykologia puhuu, tietoinen on ajatukset ja tiedostamaton on sydän. Sitten lisäksi psykologia puhuu tajuisesta ja alitajuisesta. Nämähän ovat vain sanoja. Ei niiden alueita voi rajata noin, että tuohon loppuu tuo ja tästä alkaa tämä. Mutta siis näette, että ne ovat verrattavissa Raamatun kielenkäyttöön. Ja se olisi omassa mielessäni olen asettunut sen alitajuisen sinne hengen alueelle, jota ei kukaan tunne. Ja sitten olisi tietoinen ja tiedostamaton sydän ja ajatukset. Ja tämä tiedostamaton sydän, se määrää meidän käytöksemme. Sinun ajatuksesi eivät ratkaise sinun käytöstäsi, vaan sydän ratkaisee jopa ajatuksesikin. Onko ihminen sitten vapaa? On ja ei. En lähde täällä filosofisesti setvimään tätä asiaa, mutta tähän sydämeen haluan vain pyrkiä. Sydän on sellainen, miksi sen annetaan myöskin muokkaantua. Ja meidän pitäisi pitää huolta meidän sydämestämme. Minä olen koittanut leireillä nuorille muistuttaa tätä asiaa. Ja olen koettanut sitä omille lapsilleni muistuttaa. Mutta sehän on niin, että ei ne usko niin kuin ne itse kokeilee. Mutta ihmisen sydän on sellainen paikka, minne kaikki kasaantuu. Sinä ajattelet jotakin illalla, kun menet nukkumaan. Aamulla et edes muista, mitä illalla ajattelit, mutta sydän muistaa. Sinä et enää tiedosta sitä, mutta se sydän muistaa sen kaiken. Jos sinä illalla olit kiukkuinen ja vihainen jollekin ihmiselle, että sinä puhisit oikein. Aamulla olet aurinkoinen ja levännyt, mutta se sydän, se kiukku puhisee siellä, vaikka et sinä tiedäkään. Se on kaikki talletettuna. Sen takia Raamattu sanoo, älkää antako auringon laskea vihanne yli. Toisin sanoen, kun sinä menet nukkumaan, tarkista sinun asiasi, ettei mielessäsi ole mitään vihaa ja katkeruutta. Jos sinä nukut ne pois mielestäsi, ne eivät katoa, ne menevät sinun sydämeesi. Sinun täytyy pikemminkin purkaa ne pois mielestäsi ja rukouksessa luovuttaa ne Jeesukselle. Ja niin sinun sydämesi säilyy vapaana ja puhtaana. Tämä on oikeastaan hirmuisen tärkeä asia koko ihmisen elämää varten. Ajattele vain tilannetta, kun sinä menet työpaikallesi vaikkapa. Se henkilö, joka eilen lähti työstä, juttelit sen kanssa ja kaikki oli ihan okei. Seuraavana päivänä, kun se tulee työhön, niin se katsoo sinuun niin vähän noin niin kuin, katsoo niin kuin koira luuta, että milloin mä purasen tuosta. Siihen on tullut kokonaan toinen asenne.
Jokin hänessä on täysin muuttunut, aivan kuin vieras henki on tullut häneen. Se voi ollakin vieras henki. Sitä kautta ne pimeyden henkivallatkin pääsevät ihmisen sisimpään. Hän antoi jonkun väärän asian, jonkun väärin ymmärtyn lauseen vaikkapa, pesytyä sisimpäänsä ja jauhoista aikansa mielessä ja nukkui vielä sen päälle. Ja kun hän aamulla lähtee liikkeelle, hän ei huomaakaan, hän saattaa lähteä vihelle, mutta kun se ihminen tulee hänen eteensä, jota hän illalla ajatteli, niin se ei voi mitään sille, kun jokin vetää tuota korvia luimuun tuonne ja kulmat menee kurttuun ja sen ilme paljastaa, sydämestä nousee se, mikä sinne on kätkettynä. Me emme voi estää meidän sydäntämme paljastamasta meitä. No tosiasia se on, että me olemme siinä määrin psykologeja kaikki, että me kuuntelemme toistemme sydämen puhetta, eikä sitä, mitä se suu laulaa. Näinhän se on. Sanotaan, että käytetään kohteliaisuuksia. Usein ne kohteliaisuudet on ihan silkkaa valhettakin, mutta silti niitä käytetään, ja kumpikin osapuoli tietää, että se pidä mitään. Mutta siihen on totuttu. Se kuuluu tähän nykyaikaiseen diplomaattiseen kielenkäyttöön. Denis-veli on käyttänyt tällaista esimerkkiä, joskus tulee tässä mieleen, niin hän sanoi, että sinä olet pyykillä. Ja sitten kaikki paikat on sekaisin. Ja antaas olla, eikös naapurin rouva tule siihen ovelle, painaa ovikelloa siellä hienossa takissaan ja näkee, että se on hyvin pukeutunutkin, tullut niin kuin kylään ainakin. Ja sinä olet siellä sitten tukkanutturalla ja paikat sekaisin ja saat itse, että voi, pitikö se nyt justiin tänään tulla? Miten se nyt justiin tällä hetkellä piti tulla? Sitten sinä korjaat pärstä kerrointasi ja pyhit kasvojasi ja menet ovelle, että oli kauhean hauska, kun tulit. Ja se toinen sitten estelee, että hän nyt sattui tulemaan huono. Ei se mitään, ei se mitään. Niin, me pelaamme tällä tavalla meidän sydämemme kanssa ja määrätyssä määrin me kaikki sen tiedostamme. Ja kuitenkin, samalla kun me tämän tiedostamme, meidän pitäisi pitää huolta meidän sydämestämme. Sen tähden muun muassa minä omalle pojalle ja tyttärelle maksoin siitä, että ne lukivat Raamattua. Minä saan niitä muuten lukemaan niin rahan voimalla. Minä ajattelin, että kätkevät vähän Jumalan sanaa sydämme, sillä mitä ne lukee, niin sinnehän se painuu. Ja minä sain tytönkin, oliko se 3 tai 4 kertaa lukemaan Raamatun läpi, pelkästään kun maksoin siitä hänelle. Sen tähden, että seuraava lukeminen aina se maksi tuplaten. Innostusta riitti. Poika ei lukenut rahankaan voimalla kuin kerran läpi. Mutta hyvä sekin. Hyvä sekin. Mutta sen sijaan, mitä nuoret lukevat? Kaiken näköistä seikkailukirjaa. Ne nyt vielä menevät jopa salapoliisiromaanitkin. Mutta kaiken näköiset Regina-lehdet ja nyyrikit ja lääkärisarjat, joita minä olen tavannut semmoistakin paikoista, missä niitä ei pitäisi olla. Uskovatkin nuoret saattavat sellaisia tankata päähänsä. Ja mitä siitä on seurauksena? Kun täyttää sisintänsä kaikella roskalla, niin ennen pitkään se roska nousee sieltä ja sanoo, että minä myös, minä myös. Ja ihminen juoksee siihen samaan, mitä se on lukenut. Sen tähden ihmisen pitäisi valvoa sydäntänsä, ettei sitä tulisi kaatopaikka, vaan se olisi puhdas paikka. Sen tähden ei pitäisi katsoa mitä tahansa. On kovin totta se pyhäkoulussa opetettu laulu. Älä silmä pieni katso mitä vain. Älä korva pieni kuule mitä vain. Se kaikki mitä me näemme ja kuulemme menee meidän sisimpään. Ja viisas on se ihminen, joka pyrkii säilyttämään sisimpänsä puhtaana. Sydämensä puhtaana. Mutta niin kuin sanoin, ratkaiseva merkitys on sillä, että me ei päästä vihaa eikä katkeruutta tulemaan sinne, vaan me selvitämme illalla tilit Jumalan kanssa. Jos siellä on vääriä ajatuksia, me tunnustamme ne ja me selvitämme ne pois. Minä päivällä jo mainitsin, että olen itse joutunut omassa sydämessäni juuri viime aikoina ajattelemaan tätä, että Jumala on laupias. Ja sanotaan, autuaat ovat laupiaat, sillä he saavat laupeuden. Koska määrätyt asiat ovat kiusanneet minun mieltäni. Minun mieleeni on tullut sellaisia ankaria ajatuksia, määrättyjä vääryyksiä kohtaan. Ja helposti niistä sanoo jopa liikaa. Ja tuomion hengessä. Ja Jumala ei liity meidän tuomioihimme, sillä tuomio on hänen.
Emme ole tuomareita. Emme ole tuomareita. Ei se silti merkitse sitä, ettekö meidän pidä sanoa totuus niin kuin se on. Ja kuinka joku ihminen voi tehdä parannusta ja korjata asioitaan, jos ei hän kohtaa totuutta. Tämä rakkaus tulee puhtaasta sydämestä. Mutta kun se sydän nyt sitten on viallinen ja likainen, niin millä se saadaan puhtaaksi? Jeesuksen sovintoverellä puhdistetaan meidän sydämemme. Eräs psykologi muut oli sanonut näin. Hänellä on se käsitys, että ei mikään puhdista ihmisen tuota sisintä olemusta sillä tavalla kuin puhdas rukous kielillä puhuen hengessä. Ihminen itsekään tajua, mitä sieltä nousee, mutta ne sisimpään saavan, kun puhdistuu ja vapautuu. Hän ei tarvitse hakea sanojakaan. Kielillä puhumisella on paljon hyvää annettavana. Ja se on paljon verrattomampi lahja kuin miten sitä todellisuudessa käytetään. Ja monta kertaa se poljetaan sielullisuuden jalkoihin, kun sen pitäisi antaa olla pyhän hengen vaikuttamana siunauksen porttina meidän elämässä. Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri puhdistaa kaikesta synnistä. Ja kyllä kai meillä on kaikilla tämä käsitys asiasta, mitenkä sydän puhdistuu. Se puhdistuu siten, että minä tiedostan sen, mitä siinä on väärää. Ja minä aivan kuin kiskon sen sieltä esille, tunnustan sen ja tuon sen valoon. Ja se puhdistuu. Nyt on niitä ihmisiä, joilla on sairas omatunto, jotka yrittävät kaikki mahdolliset asiat tunnustaa. Ja tekevät turhista asioista tällaisia tunnustuksen aiheita. Tällaiset ovat poikkeuksia, niitä ei pidä rohkaista liikaa käymään tunnustuksen tielle. Sillä heidän elämäänsä ei sitten jääkään mitään muuta kuin penkoa sitä vanhaa varastoansa. Koska tarkoitus on, että me selvitämme sen Jumalan hengen kanssa. Ja kun se on selvitetty, niin sitten siitä puhdasta sydämestä tulee rakkautta. Mitä sitä enää tönkimään? Antaa sen tulkia rakkautta ja antaa sen elää ulospäin. Siitähän on kysymys. Mutta kun se sydän on viallinen, se hyvin usein on viallinen ilman, että me tajuamme sitä uskovinakin, niin on hyvä tehdä joskus näin, niin kuin jotkut ovat tehneet. Menevät hiljaa Herran eteen, sulkeutuvat kammioonsa, ottavat tarpeeksi suuren paperin palan eteensä ja kynän käteen. Ja sanovat, pyhä henki, mitä minun sydämessäni on sellaista, joka täytyisi puhdistaa pois? Mitä sinne on kasautunut tekoja ja sanoja ja ajatuksia ja asenteita, jotka täytyisi selvittää? Ja kun siinä on hiljaa Herran edessä, niin pyhä henki alkaa puhua. Ainakin minulle. Minä olin sunnuntaina ehtoolliskokouksessa. Minä pyysin, että pyhä henki puhuu. Ja pyhä henki puhui. Minun omasta sydämestäni. Hän oli lähellä. Hän kertoi, mitä siellä olisi sellaista, mitä hän haluaisi siivota vähän nurkkiin. Ja kun pyhä henki puhuu, niin kirjoittaa siihen paperille ihan nimeltä kaikki ne asiat, mitä siellä on. Ja kun siitä saa koko listan sitten, niin oikeastaan se on yllättävää, miten paljon sieltä voi löytyä. Kun luuli, että se oli siivottu se paikka. Kun Jeesus on antanut synnit anteeksi ja tullut Jumalan omaksi, niin se pitää olla siivottu se paikka. Mutta kun rupeaa sieltä merkkaamaan, huomatta voi kauheata, millainen lista voi syntyä. Ja sitten vie tämän listansa Jeesuksen eteen ja sanoo, Herra, minä tuomitsen ja hylkään kaiken tämän. Silloin me perkaamme meidän sydäntämme puhtaaksi. Se on meidän osuutemme. Ja pyhä henki tekee sitten sen muun osan. Ja tämä nimenomaan ajatuksena uskoville ihmisille. Ihminen, joka ei ole vielä uskossa, eihän voi lähteä tätä tietä sisälle uskoon. Kun ihminen tulee uskoon, mistä päästä hän alkaisi keriä? Jos hän alkaisi tehdä listaa synneistä, se olisi toivoton. Eikö niin? Se olisi toivoton. Mutta kun hän tulee Herran eteen, niin ne menee, kuulkaa, niin kuin minä tavallaan sanoa leikeesti, yhdessä nyytissä niin kuin keräsyn terveiset. Ne menee kaikki siinä kerralla Jumalan kasvojen edessä. Herra vapauttaa. Mutta sitten jälkeenpäin Jumala tulee ja alkaa suorittaa sellaista jälkikorjuutta selvitystä, koska hän haluaa tulla lähelle ihmisen sydämeen. Ja on ollut tilanteita, jolloin 10 vuotta uskossa oltuaan. Yhtäkkiä ihminen herää, että onko minun sydämessäni tuollaistakin. Ja tuntee olevansa niin kurja ja kelvoton,
kuin vain mahdoton voi olla, mutta ei silti hyljätty, mutta hän havaitsee sydämensä pahuutta, jonka hän tuo Herran eteen ja saa sitäkin puhdistautua. Ja mikä tästä on seurauksena? Rakkaus pääsee majailemaan puhtaaseen sydämeen. Ja mitä vielä? Autuaitavat puhdas sydämiset, sillä he saavat nähdä Herran. He saavat nähdä Herran. Miksi Mooses kasvoista kasvoihin voi seurustella Herran kanssa? Ei hän nähnyt Herran muotoa, mutta hän oli aivan kuin kasvokkain Herran kanssa. Miksi? Hän oli vilpitön. Hän oli puhdas sydäminen. Ja Jumala puhui hänelle suurella luottamuksella. Hän sanoi, ei ole ketään toista niin kuin Mooses, jonka kanssa minä puhun kahden kesken, niin kuin mies puhuu ystävänsä kanssa, kasvoista kasvoihin. Ja kun me tälle aaltopituudelle saamme astua meidän elämässämme, saamme näin kohdata Herraa, ei ole ihme, jos joku katsoo sinua ja aivan kuin tuntee, että sen kasvot säteilevät. Koska se ihminen on ollut Jumalan läheisyydessä. Ja silloin sieltä säteilee jotakin muuta kuin sitä pahaa ihmistä. Sieltä tulee Jumalan rakkautta. Sitten tämä rakkaus tulee hyvästä omasta tunnosta. Niin kuin ymmärrätte, tästä sydämestä voisi paljon enempi puhua, mutta ehkäpä se riitti tuohon. Hyvästä omasta tunnosta. Onko sinulla hyvä oma tunto? Nythän on näin, että sanotaan, että oma tunto on Jumalan ääni ihmisen sydämessä. Mielestäni siinä helposti sanotaan vähän liikaa. Kyllä minusta tuo suomalainen sana oma tunto, se sanoo ihan mitä se on. Se on oma tunto. Kullakin on oma tuntonsa. Ja kukin toimii oman tuntonsa mukaan. Mitä minä tarkoitan? Saattaa olla niin kuin jossakin tuolla Afrikassa, voi, tai jossakin muuallakin, voi isä ja äiti opettaa lastansa, että ei varastaminen väärin ole, mutta jos kiinni joudut, saat selkääsi. Niin, ja silloin sen ihmisen omatunto kolkuttaa heti, jos se ajattelee, että nyt tämä taisi tulla paljastetuksi. Mutta se pystyy varastamaan, ettei kukaan huomaa, ei minkäännäköisiä tunnonvaivoja ole, koska se on koulutettu sellaiseksi. Tämähän on sellainen usein käytetty esimerkki, että sodan aikana saksalaiset sotilaat, koska ne oli niin aivopestiä koulutettu vihaamaan juutalaista, niin joku henkilö, joka oli ollut ihan luonnostaan ihmissydämensä tähden, inhimillisyytensä vuoksi ystävällinen jollekin juutalaiselle, jälkeenpäin kärsi oman tunnon tuskia siitä, että oli ollut ystävällinen juutalaiselle, kun hän ei ollut lupa olla sitä. Ja tällainen oman tunnon vaiva ole sunkaan Jumalan ääni ihmisessä, vaan se oli pikemminkin Hitlerin ääni siinä sotilassa. Oma tunto on tässä suhteessa suhteellinen. Perusolemukseltaan se on Jumalan vaikuttama, mutta sitä voidaan käsitellä. Ja sen tähden on niin tärkeää, että ihminen tutkii Jumalan sanaa, tietää mikä on oikein ja mikä on väärin. Ymmärtää mikä on Jumalan tahto. Minusta on järkyttävää, että Suomesta löytyy tänä päivänä, kuulkaa, sellaisia ihmisiä, jotka ovat sitä mieltä, että syntiä saa tehdä, mutta varjelle lankeamasta väärää oppiin. Se on kanssa outoa oman tunnon käsittelyä. Synnissä saadaan elää. Ja jopa voi käydä niin, että ihminen on elänyt synnissä. Mutta kun se tekee parannuksen ja siirtyykin jonkun toisen opin yhteyteen kuin missä hän on aikaisemmin ollut, niin sen opin yhteydestä, mistä hän on siirtynyt pois, hänet tuomitaan, että johan meni nyt ihminen vikaan. Vaikka jäi pois viinat ja kiroukset ja rakkauduttomuudet ja huoruudet ja kaikki muut pahat, niin se tuomitaan nyt helvettiin, kun se meni väärään oppiin. Minusta se on järkyttävää. Ja jos tällaisen mukana ihmiset marssivat, niin täytyy sanoa, että kyllä se on sitten tahdotonta massaa. Kyllä se on sitä vaalikarjaa sitten kaikki sellaiset ihmiset, joita näin voidaan viedä. Jumala haluaa, että me yksilönä kukin tajomme vastuumme ja teemme sen mukaisesti, kun me ymmärrämme.
Tämä loukkaa minun tuntoani ollenkaan. Kysy Raamatulta, mitä se sanoo. On asioita, jotka me olemme tottuneet, jotka ovat kenties loukkaa meidän tuntoamme, mutta ne saattavat loukata Jumalaa hyvin pahoin. Minä mainitsin päivällä nämä kuvat Jumalasta ja kuvat Jeesuksesta. Viime sunnuntaina minä katsoin eräässä kokoussalissa Jeesuksen kuvaa seinälle. Ja se aivan kun laskeutui minun sydämelleni, minun täytyisi kyllä esittää, että tuosta asiasta tehdään parannus. Niin kaunis maalaus kuin se onkin. Se on epäjumalan palvelusta. Mitä se tekee Jumalan huoneessa? Kun Herra sanoo, että älkää tehkö minusta mitään kuvaa. Mitä se kuva tekee hänen huoneessansa sillä seinällä? On paljon mukaampi tuo risti. Välttämättä tarvitse sitäkään. Mutta että se on paljon mukavampi kuin joku kuva. Se ei ole Jumalan kuva. Se on muistuttu meille siitä, missä meidät on vapautettu ja lunastettu. Mutta tämä rakkaus... Se tulee hyvästä omasta tunnosta. Ja se vaatii kilvoittelua, jotta me voimme säilyttää loukkaamattoman oman tunnon Jumalan ja ihmisten edessä. Jos ajattelemme tällä alueella noin niin kuin esimerkkejä, tuosta puhtaasta sydämestä voisi käyttää esimerkkinä Moosesta, niin kuin jo mainitsin, tai esimerkiksi Daavidiakin. Se puhdas sydän on, sanoisinko näin, voitaisiin ilmaista myöskin, se on puhdas pyrkimyksiltään, se on vilpitön tavoitteiltaan, se on rehellinen. Se ei voi olla täydellinen, koska me olemme turmeltuneita ihmisiä, mutta se voi olla vilpitön. Tämä hyvä omatunto, Joosef, Jaakobin poika Egyptissä, hän säilytti hyvän omatunnon. Hän joutui kilvoittelemaan se omatuntonsa tähden. Hän oli Potifarin talossa. Kaikki oli uskottu hänen haltuunsa. Mutta Potifarin omaisuudesta ei kadonnut mitään. Päinvastoin se kaikki menestyi. Ja vaikka Potifarin omaisuus menestyi, niin orja Joosef ei ottanut mitään oman käden palkkaa. Ei käyttänyt mitään hyväkseen. Hän teki sen työnsä Herralle. Joosef menestyi. Tarkoittaa, että hän toimi viisaasti, mutta oli edelleenkin orja, joka oli isäntänsä omistuksessa. Mutta oli onnellinen ja tyytyväinen nuorukainen, koska hän oli hyvä omatunto. Tänäkin päivänä ihminen voi olla onnellinen ja tyytyväinen, niin ettei häntä mitään puutu, vaikkei hän mitään omista, kun hän saa tehdä työnsä Herralle. Kun hän saa tehdä työnsä ja vaivannäkönsä Herralle. Aivan samalla tavalla. Puhdas hyvä omatunto. Mutta te tiedätte, mitenkä helposti käy niin, että siinä käytetään etuja hyväkseen väärällä tavalla. Joosef olisi voinut alkaa koota sivuun itsellensä omaisuutta, eikö niin, ostaakseen itsensä vaikkapa vapaaksi. Sieltä olisi vähitellen vaan nyhtänyt Potifarin talosta tuohta syrjään. Eräpäivänä sanoi, että minulla on tuolla vähän säästöjä, että minä taidan ostaa itseni vapaaksi. Joosef ei sitä tietä kulkenut. Sitten tuli toinen asia hänen elämäänsä. Kiusauksena. Potifarin vaimo. Oli mahdollista, että Potifar oli eunukki. Usein näiden faaraiden palvelijat olivat sellaisia. Emme osaa sanoa sitä tarkemmin. Joka tapauksessa Potifarin vaimo iski silmänsä tuohon kauniiseen nuoreen Joosefiin. Ja Joosef joutui äärimmäisen vaikeaan tilanteeseen. Hänen isäntänsä vaimo, jolla oli velkoiset valtuudet hänen ylitsensä, käskemään häntäkin. Vaati nyt tällaista. Mutta Joosef toteutti, niin kuin Raamattu sanoi, hän pakeni nuoruuden himoja. Ja kun tämä tarttui häneen kiinni, niin hän antoi vaippansa jäädä siihen ja pakeni. Hän säilytti hyvän oman tunnon. Ja se maksoi hänelle jotakin. Hän joutui tämän tähden vankeuteen, koska tämä ihminen, joka ei saanut häntä liittolaisekseen, kosti ja saattoi hänet vankeuteen. Niin käy tänä päivänä tässä maailmassa. Kun Jumalan ihminen ei halua liittoutua vääryyteen, niin se väärintekijä yrittää kostaa. Tavalla taikka toisella. Sama tarina toistuu. Mutta sen, joka kärsii vanhuskauden tähden, ei tarvitse koskaan pelätä. Jumala on hänen kanssaan. No joskus mietin, että minkähänlaista mahtoi olla Potifarin vaimon elämä sen jälkeen.
Kyllä Jumala lakaisee luudallansa. Tuollaiset noita akat syrjään, sanoisin. Mutta Joosefin elämä vankilassa. Hänellä ei ollut aikaisemmin orjana omistusta mistään. Nyt hänet oli vapauskin rajoitettu vankilan seinien sisäpuolelle. Mutta edelleen Joosef vain menestyi. Hyvän oman tunnon kanssa. Ja eräänä päivänä, kun Jumala katsoi ajan oikeaksi, hän korotti. Ja on hyvä muistaa tämä. Jos Jumala antaa jonkun meistä joutua tunneliin, on hyvä muistaa, että tässä tunnelissa on toinen pää. Se ei ole aina pelkkää tunnelia. Ja ihmisestä tuntuu silloin, kun hän joutuu tällaiselle tielle, että tämä on nyt loppu. Jumalan edessä ei sellaista ole. Kärsivällisyyttä vain. Joosefkin jo menetti kärsivällisyyttään sikäli, että hän yritti saada jumalaskia avulla itsellensä puolesta puhuja, että pääsi pois sieltä. Mutta Jumala lisäsi vielä 2 vuotta siihen, että jumalaskia ei muistanut koko Joosefia, ennen kuin aika tuli täyteen. Niin, ja sitten Herra kutsui vapauteen. Mutta hyvällä omalla tunnolla Joosef vaelsi, säilyttäen hyvän oman tunnon. Ja nyt on näin, sanoisin tämänkin tällä kohtaa, kun sinä haluat sitten tämä hyvää omaa tuntoasi vaalia, se voi vaatia joidenkin asioiden selvittämistä. Niin tässä selvittämisessäkin täytyy kulkea viisaasti. Jollekin ihmisen hänen omaa tuntonsa tulee sitten niin tärkeäksi asiaksi, että sen omaan tuntonsa vapautumisen tähden hän saattaa huolimattomasti polkea toisten sydämiä jalkoihinsa. Selvittäessään omia asioitaan, hän aiheuttaa sekaannusta toisten asioihin, sillä usein asiat ovat toisissaan kiinni. Ja tässä vaaditaan ymmärrystä, että me emme ryntää oman tuntomme tähden sillä tavalla puhdistautumaan, että jonkun toisen elämä joutuu tallatuksi siinä. Hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Muuten sanoisin tästä omasta tunnosta vielä senkin asian, että on aivan selvä se, jos sinulla on hyvä oma tunto ja sinä astut sitten puhumaan jostakin totuudesta ja vanhuskaudesta, niin sinulla on ote asiaa. Mutta jos sinä esimerkiksi sanot, että voi kun se varastaminen on sitten paha asia, että ei saa varastaa, mutta omassa elämässäsi olet harrastanut varastamista, niin kuule, ei sinulla mitään otetta sinä sanassa. Ei sinulla mitään otetta. Jossakin siellä henkimaailmassa todellisuus tuntuu. Ja hengellinen työ, todistus Jeesuksesta, rukous, se on kaikki todellisuuden kanssa tekemisissä. Me ihmiset emme tiedä todellisuutta toisistamme aina, mutta henkimaailma tietää. Jos me emme vailla todellisuudessa ja astumme henkimaailman taistelun alueen niin kuin rukouksessa, ei meillä ole mitään voimaa. Sanokaamme, kysymyksessä on henkilö, jossa on riivaaja henki, pimeyden voima. Joku laittomuuden henki, tai sanokaa me väkivaltaisuuden henki. Ja sinä menet siihen ja haluat sitten ajaa sen ulos siitä. Ja yrität panna kättäsi siihen. Niin se aivan kuin kääntyy sinua vastaan ja sanoo, siinä minulla on ulosajaja. Itse olet käyttänyt väkivaltaa, omaa kättäsi niin ja niin, perheesi keskellä niin edelleen. Mitä sinä tulet tähän ketään ulos ajamaan? Sinä itse olet väkivallan käyttäjä. Me saatamme rukoilla lain puolesta ja lain toteutumisen puolesta Suomessa. Mutta jos me tahallamme rikomme vaikkapa liikennelakia, niin kaikki paholaiset nauravat meidän rukouksillemme. Siinä meillä on rukoilija. Toisen rukoilee lain toteutumista ja itse ajaa ylinopeuksia hyvällä omalla tunnollaan. Kun me käymme rukouksen tielle, me huomaamme, että meidän oma elämämme tulee samalla läpivalaisuun ja puntariin. Ja sitä, mitä me rukoilemme, niiden asioiden täytyy olla kunnossa meidän omassa elämässämme. Muuten se on ääneen toiveajattelua. Vilpittömästä uskosta. Mitä on vilpitön usko? Minun tekee mieleni aina panna uskosanan kohdalle ensimmäiseksi sana kuuliaisuus. Vilpitöntä kuuliaisuutta on vilpitön usko. Minä uskon, minä uskon, minä uskon. Niinhän ihmiset hokevat, eikä ne usko mitään. Kyllä minä uskon, monet sanoo. Mutta usko ilmenee juuri siinä, missä määrin sinä
toteutat Jumalan tahtoa elämässäsi. Siinä on usko. Ja sen tähden usko alkaa siitä, kun ihminen kuulee Jumalan kutsun ja hän tottelee sitä, lähtee liikkeelle, lähtee tunnustamaan syntinsä, lähtee ottamaan vastaan Jeesuksen. Se on uskon tekoa, ja hän tottelee sitä, mitä Jumala on käskenyt. Ja siitä lähtien uskon vaellus on sitä, että ihminen jatkuvasti tekee niin kuin Herra käskee ja menee sinne, minnekä Herra käskee. Ja me voimme sitten panna elämämme tässä puntariin, millaisia uskovaisia itse kukin olemme, missä määrin me puhumme ja teemme sitä ja menemme sinne, minne Jumalan henki meitä kehoittaa. Joku sanoo, että eihän elämässä nyt voi aina aivan kuin kuunnella henkeä, että mihinkä päin tässä nyt mennään. Asia on näin, että kun Jumalan henki meitä johdattaa, niin Jumala on oikea opettaja. Ei hän ole sellainen opettaja, joka joka mutkassa sanoo, että älä mene tuonne, älä mene tuonne, mene tuonne, älä mene sinne, älä mene tuonne. Ei sitä mitään tulisi. Vaan hän antaa meille perusohjeet ja sanoo, käy tätä tietä. Ja kun olet jonkin ratkaisun eteen, sinä Jumalan hengen vaikutuksessa tutkit Jumalan sanaa ja ymmärrät, mikä on Jumalan tahto, ja teet ratkaisuja sen mukaisesti. Sitten kun tulee todella vaikea paikka, ette tiedä, onko se tämä taikka tuo. Nuori neitonen, kaksi nuorta miestä. Onko se tuo vai onko se tämä? Ja menet Herran eteen. Kumpiko se on? Minä en tiedä, Herra. Mitäs Herra sanoo? Hän kenties sanoo, että ei kumpikaan. Eikö niin? Ja se on se mahdollisuus, jota usein otetaan lukuunkaan. Eikö niin? Mutta on näitä ratkaisuja, joiden edessä kerta kaikkiaan ei löydy sanasta suoraa vastausta. Ne ovat kumpikin uskovia. Eikö sitä saa silloin ottaa semmoisen pinkä parhaaksi näkee, kun se on vaan uskossa? Missäs muuten niin on kirjoitettu? Minusta tuntuu, että monet uskovat nuoret ajattelevat näin. Että kun se on vain uskossa, niin tuossa on tusina tyttöjä, ne on kaikki uskovaisia, minä otan siitä se, mikä minä tykkään. Ei suinkaan. Voi olla, että se, mikä Herra on sinulle tarkoittanut, ei ole vielä 100 kilometrin säteelläkään. Eikö niin? Ja onhan tämä elämässä niin tärkeä ratkaisu, että se on niitä kaikkein tärkeimpiä. Ja sen tähden kannattaa rukoilla ja odottaa. Mutta tämmöisessä tilanteessa sitten, kun etsitään sitä vilpitöntä uskoa, että vilpittömästi tehdään niin kuin Herra tahtoo, niin tässä se sitten punnitaan. Ei maltakaan odottaa. Ei se usko olekaan niin vilpitöntä. Siinä voi käydä niin, jos saa viitata jälleen Dennis Clarkiin, kun se on niin hauska tapaus, ainutlaatuinen mielestäni. Hänen vaimonsa omisti sisaren. Ja Dennis Clarkilla on veli. Ja tämä Dennis Clarkin vaimo neitosena rukoili, että Jumala, valitse sinä minulle mies. Ja siihen asti se rukous oli hyvä. Mutta kun hän teki lisäyksesi, että mutta, niin siinä hän toi oman tahtonsa esille. Hän mukaan antoi, että Herra, valitse sinä. Sitä, että mutta älä anna sulla kumpikaan Clarkin veljeksistä. Ja mitä tapahtui? Mitä tapahtui? Hän sai Deniksen ja hänen siskonsa sai Deniksen veljen. Se vain osoittaa hiukan, että saa olla varovainen rukouksissaan. Ja se, minkä me panemme poikkeukseksi, voi, että Jumala ottaa juuri sen esille. Samalla kun nämä asiat ovat hauskoja, samalla ne ovat silti vakavia. Toisaalta, kun usko on vilpitön, jos sitten Herran edessä jonkun asian päättää, jos sen saa Herralta selväksi, se on usein taistelun takana, se tulee helposti. Koska meidän oman olemuksemme kiirehtii, omat mielipiteemme tulevat siihen väliin. Mutta kun me saamme sen Herralta, niin silloin on semmoinen tyyneys ja rauha täällä sisimmässä. Se on eräs sellainen ilmapuntari. Se on tunnelma, se on enemmän. Se on sisäinen tieto. Asiat on täysin Herran hallinnassa. Aina Jumalan ihmeiden edellä kulkee tämä tunto. Se on se uskon tunto. Etsitty Herraa, päästy selvyyteen. Mutta sanokaa me, siinä käy niin, että
tässä vilpittömässä uskossa etsiessä Jumalan tahtoa, se ei malta kuitenkaan se ihminen ja kuitenkin valitsee oman tahtonsa mukaan. Ja sitten jälkeenpäin katuu kauppoja, niin kuin moni on katunut. Ja sitten menee Herra eteen, että Herra, eikö mä vois vaihtaa? Tämäkin on tuttua tämä. Minä haluaisin vaihtaa. Ja minä haluaisin enää. Tällä kohtaa Jumala pitää kiinni meidän ratkaisustamme. Eikä se ole vain avioliittokysymyksessä, monissa muissa elämän ratkaisuissa. Kun sinä teet päätöksesi, Jumala sitoo sen. Ei Jumala halua, että me soudamme ja huopaamme asioissa. Vaan jos me kertaa hänen edessään jotakin päätämme, hän sanoo, hyvä on, se on sinetöity. Se on niin kuin miesten kesken lyödään kättä päälle. Ja jos se menee vikaan, niin mennään yhdessä sitä kautta. Ja Herra, vaikka meidän uskomme ei ollutkaan vilpitöntä, Herra ei silti hylkää meitä. Ja jos joku tekee vikavalinnan ja joutuu kulkemaan väärän tien, niin hän tulee meidän kanssamme. Ja hän auttaa meitä kulkemaan sen tien. Hän ei hylkää. Jos tässä suhteessa ihminen tekee vikavalinnan vaikkapa puolisokysymyksessä, no sen oikean kanssa olisi ollut helpompi. Mutta tämän vaikeamman kanssa voitto on sitä ihanampi, eikö niin? Siis siitä tulee todellinen haaste meidän elämäämme. Niin. Ja minä en käsitä, miksi sellaisessa tilanteessa, koska se on elinikäinen sopimus. Miksi sinä kannattaa jaaritella, että tulikin tuommoinen, kun paketti oli erilainen kuin minä ajattelin, se oli päältä päin toisenlainen, niin edelleen. Miksi sitä kannattaa jahkailla? On kerta liitto tehty, niin se viedään yhdessä läpi. Ja kuulkaa, Jumala voi tehdä ihmeitä. Jumala voi tehdä ihmeitä. Ja Jumala on tehnyt ihmeitä. Mikäs kosti sitä on elää sellaisen kaverin kanssa, jos se on minkäännäköistä ongelmaa, mutta kuin pelkkää kiitettävää. Mutta siinä on jotakin, kun tulee toimeen semmoisiin kaverin kanssa, joka kanssa kukaan muu ei tulisi toimeen. No niin, hyväksytte tämän leikillisyyden, mutta haluan tämän sen tähden tuoda esille, että me emme missään tilanteessa aivan kuin antaisi periksi. Ja muistamme se, että vaikka meidän vilpittömyytemme horjuukin, niin Jumala puoleltansa on uskollinen. Hän ei hylkää, eikä hän jätä. Ja hänellä on paljon hyvää varattuna kaikille, jotka häntä avuksensa huutavat. Rakkaus, joka tulee puhtaasta sydämestä, hyvästä omasta tunnosta ja vilpittömästä uskosta. Ja muistetaan, tämä sana on rakkaus. Rakkaus, joka pyrkii antamaan itsensä alttiiksi. Joka pyrkii luovuttamaan itsensä sille tehtävälle, mikä elämä hänelle on. Stefanukselle se oli kuin kometan lento. Lyhyt juoksu vain, mutta kirkas ja loistava. Elämässä ei ole tärkeintä sen pituus, vaan se laatu. Jeesuksen juoksu ei myöskään ollut pitkä. Se oli ehkä noin 3 vuotta. Mutta miten kirkas, miten komea kaari se oli, jonka hän juoksi aivan kuin malliksi. Jumala kutsuu meitä hänen rakkautensa voimassa, rakkauden yhteistyöhön, palvelemaan häntä ja palvelemaan lähimmäistämme. Käskyn päämäärä. Mitä käsky sanoo? Rakasta Herraa sinun Jumalasi yli kaikemme. Ja rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Ja näihin säätyy kaikki 10 käskyä. Ja paljon enemmän, mitä niihin mahtuu kirjoittamaankaan. Kaikki säätyy siihen. Ja tämä on käskyn päämäärä. Ja kun ihminen tämän löytää, hän löytää elämän. Ja hän voi löytää sen vain Jeesuksen seurassa. Suokoon Herra sen armon, että me voisimme kaikki rohkaista itseämme käymään eteenpäin ja voittamaan tässä taistelussa palvellaksemme hänen kanssaan, hänen tiellään, hänen tahtoaan ja hänen suunnitelmaansa. Ehkäpä vielä hiljennymme rukoukseen. Leoveli, johda sinä.